Reppu alkaa olla pakattu. Kello on 9:15. Eli mun oli tarkoitus mennä Naantalin kautta takaisin, eli polkea pien rengas reitti. Mutta lautta ei ilmeisesti kule. Kymmenen kilsaa tultu, vähän reilu. Ensimmäinen tauko, piti ottaa paitaa pois nyt. T-paita enää päällä, täällä on ihan lämpöisä sää täällä. Kalautta. Matka nyt 2 tuntia on nyt mennyt, 32 kilsaa. Vapaut puolessa välissä. Ja jalkakäytävällä ei tarvitse olla tässä. Mutta niinku tää saaristopuoli on ollut hyvää säätä siellä Joutsenia jonkin verran. Mutta saa nähdä siinä, minkälainen tää loppupuoli nyt matkasta, koska voi korkeeta siltaa. Siellä on vene satamaa. Hetket, joista sähköpyörästä nauttii saakeli. Justiin vähän parempaa avustustani. Hei vitsi, kun nouskee myöstä. Ai että. Tarkassa ne ennusteet oli 5:12 se kello on, niin se on muutama pisara nyt puolittunut. Onneksi tää näin niinku ei oo kuin ihan pari pisaraa. Mä toivoisin, että se reissun viimeinen siltakin taitaa olla tässä. Ai että. Turku matkahuolto pysäkki, tunti 15 lähtee bussi takaisin Helsinkiin. Reissu on nyt virallisesti ohi. Laitoin pyörän varastoon. 158 kilsaa tuli kaikkiaan ajettua. Pääsin itse yläkertaan. Paljon opittiin uutta. Tietää ensi kerralla, mitä odottaa vähän tältä, kun lähtee reissupyöräilylle.